Eli mulla on nyt päässä tämä Realwearin navigaattori 500, jonka kautta sitten kuvaan tätä tapahtumaa niin kuin minun silmiin, ja siihen pystyy myös ottamaan sitten noita huolto-ohjeita. Start tuki. Video. No niin, Ari, eli sinä olet huolto-ohjelmassa kohdassa vaihda hydraulikan painesuodi ja ilmeisesti suodi on sinulta hukassa. Onko näin? Joo, pitäisi löytää se tästä koneesta, että minkälaiset ohjeet sillä on. Voit sä jakaa mulle näkymään? Selvä. Minäpäs ihan pieni hetki tuosta jaetaan ohjetta. Mennäänpäs tänne nyt oikeaan kohtaan. Eli etsitään täältä dokumentista tämä. Eli tässä näetkö Joo, kyllä nyt näkyy tämä eli tässä ohjekirja ja siellä näkyy nyt. Joo, niin näkyy oleva. Eli se on tuommoinen traktorin metallikuorinen. alla. Kyllä. Joo. Kyllä, traktorin alta pitäisi pystytkö löytää. Nyt jeesaamaan ja sillä pointerilla näyttää mulle se, että missä se on? Joo. Pistä hetki pieni. No niin, Ari, eli sinun pitäisi nyt mennä traktorin toiselle puolelle, kierräpä tuosta keulan kautta. Okei, eli tänne näin. Ja täältä sitten ruvetaan katsomaan sitä tuolta ohjaamo alapuolelta. Tuolta. Aha, tuosta noin. Kyllä, siitä. Ja siellähän se alkaa näkyy. Tuolla se. Tässä. Joo, eli se on tuossa noin. Se on se suori, joo. Kyllä. Vielä täältä pyörähän tännekin, niin No niin, tuossahan se mollottaa näköjään. Sori. Niin, tuossahan se näkyy tämä. Joo, aivan oikein. Joo, selvä juttu. Minä siitä. Sen kun niin, sitten se oli se vaihteistosuodatin kanssa pitäisi löytää sitten. Joo. Vaihteistoöljyn suodati. Missäs kohti se oli? Ootapas hetkinen, otetaanpa se takas tuo ohjekirja. Pieni hetki, näkyykö sulla ohjekirja? Ei vielä näyttää. No niin, nyt rupesi näkymään. No niin, se pieni hetki. Täältä. Eli tästä näin. Siinä oli se painesuoli näkyy tuossa. Se oli, eli nyt ollaan tässä. Siellä on vaihteistoöljyn suodati. Tässä on vaihteistoöljyn suodati. Tuon näköinen, joo. Okei, se näkyy hyvin. Näytäpäs taas pointerilla, että mihinkä kohti mun pitää tällä traktorilla sitten kulkea. Joo. Selvä. Kuulepa Ari nyt tälle toiselle puolelle seuraa pointeria. Ja joo. Sitten pitää taas kyykistyä tuossa tänne alle. Nöyryttyä sinne kyllä. Suunnilleen samassa kohtaa tuolla. Suunnilleen samassa kohtaa. Tuollahan se näkyykin. Otapa kun tuo pointeri. Niin tuossa noin. Se on joo, kyllä. No niin. Siellähän se selkeästi näkyy. Eli ne nyt löytyy sieltä. Hyvä juttu. Joo, sano palas se tuo kiristysmomentti 200 newtonia. 200 newtonia, joo. Sä pystyt varmaan mulle zoomaamaankin tuo isommaksi tuon. Joo, zoomaamme. Sitten vähän alaspäin sitä. No niin, nyt pitäisi varmaankin näkyä. Joo, eli 200 newtonia, tuo on tärkeä tieto tuo. Kyllä, 200 newtonia tässä näin. Joo, ja puhdista suutimen ympäristökirjas, suutimen kuori irti, poista suodin panos, pese kotelo, pesunestelasena uusi suodin. Joo, kyllä. Tuolla ohjeella mä nyt pääsen eteenpäin.